jatkamiseen. KTP tarvitsee voiton jo suoraan välieräpaikkaan. Geiger kiertää pallon Lindbomille. Korinallaan passaa. Takaa tapaa Jeremy Geiger. Sitten hyppyttää Stoms edestään Ulmerin. Ottaa hyppyneen. Heinonen katsoo, että tilaa on edessään. Basabe. Steve Jefferson lähtee hyökkäykseen ja ottaa illat poisen. Jefferson lähtee hyökkäykseen ja ottaa illat poisen. Todellakin 22 ja 25 pinnaa edellisiin peleihin. Lindbom. Lindbom pelasi Jeffersonia vastaan neljä ensimmäiset. Sitten on Sims toisessa päässä jo. Ja sen seuraa upeasti ensimmäiset. Sitten on Sims toisessa päässä jo. Ja sen seuraa upeasti Odabasi Niskanen. Niskanen kulmaan, jossa on Stoms. Stoms pyytää Basabia tekemään screenia. Basabi tekee ja sieltä screenin takaa lähtee jälleen Anton Odabasilta erinomaista puolustuspelaamista Kenny Simsia vastaan. Joten laidasta Stoms. Bounce pitää nyt Stomsia ja Kätorin alle. Pallo ulo Jefferson vastapalloon ja onko 3-3? On se 3-3. Tässä sarjassa nyt siis 10-18. Odabasi siihen Niskaselle ja Niskanen. Ja vie takaisin 14 pisteen johtoon. Carlsen kun toisessa päässä veivaa. Veivaa Geiger ja ottaa kolmosen ja laittaa sen sisälle. Sen Korinalle, jossa on Ulmer vapaana. Ulmer nostaa sieltä helpot kaksi pinna. Sims, Sims vastaan Odabasi. Sims levyn kautta hoitaa. KTP on tullut nyt 5 pisteen päähän. 10 ollaan KTP nyt vienyt peliä. Järvinen nostaa siihen ilmaan, jossa on Justin. Käytelee jälleen peliä edukseen. Lindbomin kolmonen ja se on niin sanottu momentum nyt sitten kääntynyt. Bounce. Bouncien viereen nätisti. Ulmer lyö pallo alaspäin. Kyllönen. Nyt Kyllönen vetää kolmosen ja pohjaan. Jarno Ulmer pallo tässä poistuu paikalta. Loikkii tuonne sisälle ja laittaa pallon sisälle. Lamot Ulmer Haisn. Pelaa kellosta aikaa pois. Heinonen. Heinonen vapaa. Kolmonen sisään. Timo Heinonen on jälleen tällä viimeisellä kympillä. Palloin Heinonen, Heinonen vapaa, kolmonen sisään. Timo Heinonen. Tut ratkaisija rooliin, 70-79. Se ei ollut Ulmersa ratkaisija, tänään se oli Timo Heinonen, ellei sitten vieläkään Lindbom nostakaan.